Thrilleriottelu on päättynyt kotijoukkueen 2-1 voittoon ja vierasjoukkueesta Aino Kröger, kotijoukkueesta Riina Isokääntä tässä tänään haastateltavana. Aino, te saitte aika paljon vahvemman eka puolikkaan ja saitte myöskin ensimmäisen maalin, mutta mikä tässä lopulta sitten kääntyi? Kääntyi sitten toka puoliaika, ehkä Tips oli vähän vahvempi kuin ekalla puoliajalla ja tekivät paikoissa maalit ja me taas. Meilläkin oli ihan hyviä paikkoja tossa, mutta ei sit saatu maalia. Meillä oli itse asiassa aika merkittävästikin hallinta. Ja ensimmäisellä puoliajalla näytti, että te viette melkein kuin metrin mittaa sit lopulta. Mutta niin. Kyllä se peliesityksenä ihan ok meiltä oli, että ei vaan nyt lähtenyt ne 3 pistettä mukaan, että ei ihan mitään. No niin. Okei. Riina. Nyt on pakko kyllä vähän sanoa, että nyt sanattomaksi veti tämä peli. Sä pidit joukkueen oikeastaan kasassa. Mistä sä sait sen energian, että sä torjuit kyseisen rangaistuslaukauksen, joka tuli Emmi Sirenin ulosajon jälkeen? Se vaan tuli. Mulla tuli ajatus päähän, että nyt ei voi päästä vastustaa karkuun ja olin ehkä pakko ottaa kiinni. Ja olin päättänyt aiemmin, että mihin suuntaan lähden torjuu ja sitten Peto tuli sinne ja sain kiinni. No niin, mä päästän tässä vaiheessa pelaajat jatkamaan päivää ja otetaan sitten seuraavaksi valmentaja kehiin. Kiitos. Kiitos. Ja sitten on valmentajat seuraavaksi Tuomas Rannan, Kari Pauliina Miettinen täällä pressissä. Aloitetaan nyt vaikka siitä, että Tuomas, ensimmäinen puolikas oikeastaan tuntui, että te veitte melkein meitä kuin metrin mittaa. No joo, oli hyvä puoliaika meiltä ja siinä tietysti olisi helpottunut, jos on tässä tehty toinen maali, että 1-0 on kuitenkin aika semmonen hintsujohto. Ja niin kuin sitten Tips tulikin aika nopeasti tasoihin toisella puolella. Sitten se on taas eri peli, mutta taas saatiin rankkaria, päästiin ylivoimalla pelaamaan ja ei pystytty käyttää sitä nyt hirveän määrä työtä tehtiin. Ja sitten niin tosi paljon hyviä juttuja, mutta sitten tänään ei saatu missään nimessä semmoista tulosta. Meillä nyt tässä vaiheessa, kun katsottiin hetki sitten vielä tilanteita tuolta muilta paikkakunnilta, niin HJK olisi ottamassa tuolla tappiota Jyväskylässä ja varmaan siellä on toki jo ottelu samaan aikaan alkaneena varmaan päättynyt ja Jyväskylä silloin johti 2-0, niin miltä se tuntuu kuitenkin, että HJK ei kuitenkaan minnekään tästä lähtenyt? No eihän tässä hirveästi muita katsella, että me keskitytään nyt meidän omiin peleihin ja pelataan kaikki vasta kuitenkin vielä uudestaan, niin oikeastaan sillä ei ole hirveästi merkitystä, että miten muut pelit tällä hetkellä on päättynyt. Noniin, okei, kiitoksia. Kiitos. Pauliina, ihme Hurlum Hei peli tänään, mutta se Hurlum Hei peli päättyi meidän hyödyksi, niin kommentoi vaikka ensimmäistä puoliaikaa ensin. No tosi vaikea puoliaika, oli varmaan meidän huonoin tällä kaudella ja jotenkin tuntui, että oli käsijarru päällä ja ei saatu palloa liikkeelle ja ei liikuttu ja ajattelin, että meillä kunto loppui jo ensimmäisellä puoliajalla, mutta sitten me muutettiin vähän systeemiä ja muutettiin hommia ja kyllä se peli selkeästi aukesi siitä, että toki punainen kortti pikkasen vaikeutti hommia, mutta loppuun asti kyllä vaihdosta tuli hyviä pelureita ja ihan hyvällä asenteella ja jaksovat tehdä töitä, niin meillä on aika hyvä kuitenkin se 20 porukka, että sieltä saa kenet tahansa laittaa kentälle, että näkyy sitten ratkaisi tämän pelin, että kyllä oli huikea suoritus koko joukkueelta sitten tulla ihan viimeisellä sekuntia, että kyllä kupsi oli niskan päällä kyllä aika pitkälle, mutta sitten onneksi pystyttiin taistelemaan sitten se voitto. No niin, Emmi Sirén sai tosiaan se punaisen kortin ja siitä eteenpäin, että tietenkin Saaga tiedettää Riina Isokääntä nappaa rankkarin, niin mikä fiilis sillä hetkellä tuli? No todella, siis tosi hyvä tietenkin, että kyllä se niin kuin koko joukkue se kyllä taisteli ja kupsi on tietysti joutunut näitä vaikeita hetkiä kokemaan aikaisemminkin ja siihen niihin on vaan pakko iskeä, että oltiin puhuttu kaikista näistä, mitä oikeastaan täällä tapahtuu etukäteen ja oltiin valmistauduttu kaikkeen, että kyllä se näkyy se valmistautuminen ja
ja hieno vastuksen kyllä Kupsi antoi, että ei tota niin menen. Tällä kertaa nyt kävi näin. No niin, kiitoksia. Seuraavaksi vierailla HJK ja sitten vielä Cupin finaalin etkot niin sanotusti, kun seuraava kotiottelu 22. päivä Åland Unitedia vastaan. Turvallista kotiamatkaa Kuopion Palloseura ja päätetään pressi tähän, kun ei kerta ketään muutakaan täällä pressissä ole kyselemästä teiltä. Kiitoksia. Kiitos.